Sain tuossa Anopilta postia viime videossa näitte, kun mä hukkasin mun lapaset ja onneksi niissä oli takuu. Anoppi meinaa laittaa mulle uudet lapaset. Mukana oli myös tällainen viesti, josta on kyllä vähän vaikea saada selvää, mutta että ehkä siinä lukee jotain tällaista. Moi, tästä lämmikettä pitänee luoda silmukat jo seuraaviin. Hyvä, että on kysyntää. Terveisin Anoppi. Että sellaista. Anoppikin vittuilee. Mutta oikeastaan videon aiheena on sellainen, että vlogin tekeminen. Me ollaan nyt puolessa välissä tässä haasteessa. Ja yksi ehkä haastavimpia juttuja tässä vlogaamisessa on ollut se, että on joutunut puhua yksin kameralle, esimerkiksi ratikassa tai muulla julkisella paikalla. Ja kukaan muu ei puhu yksikseen ratikassa tai julkisella paikalla kuin puliukot. Ja välillä vähän tulee outo fiilis siitä. Mut mä oon kuitenkin tehnyt sen ja tässä seuraavassa videossa vähän näette sen, kuinka mä ylitän itteni. Aikamoinen viikko takana on ollut töitä. Firman 60-vuotisjuhlia, futista, oluen tekemistä, ties vaikka mitä. Tukkakin on kerännyt sen verran kasvamaan, että täytyy lähteä sitä seuraavaksi leikkaamaan. Tällainen lopputulos siitä sitten tuli. Kampaajakin lähti ihan loistavasti messiin tähän ideaan. Ja loistavaa heittäytymistä. Todella jäätäviä tilanteisiin sitä kyllä itsensä laittaa. Laita kommentteihin, mitä dikkaat mun uudesta kampauksesta.